Terve! Varoituksena heti alkuun. Tämä jakso sisältää terrorismia, joukkomurhaa ja raakaa väkivaltaa kuvailevaa sisältöä. Jos kuulostaa siltä, että et haluu informaatiota näistä asioista tai tästä tapauksesta, niin suosittelen lopettamaan videon katselun nyt. Tänään on vuorossa oikean elämän hirviöissä. Monille varmasti tuttu tapaus, nimittäin Anders Breivik. Nykyään tänä ajan nimihän on Fjodolf Hansen, ja veikkaisin, että nimenvaihdos johtuu yksinkertaisesti siitä, että hän on vastuussa 2010-luvun varmaan järkyttävimmästä terroriteosta, ja ei varmaan ole huvittanut enää olla se äijä päivästä toiseen, joka on tällaisen hirmutyön takana. Mistä tässä on oikein kyse? Jos et ole vielä kuullut jostakin syystä, niin vuonna 2011 heinäkuussa Breivik teki Norjan Oslossa hirmutyön. Nimittäin ensiksi hän räjäytti Oslon keskustassa autopommin, joka tappoi 8 ihmistä. Ja samana päivänä Oslon läheisellä Utøyan saarella hän suuntasi sosiaalidemokraattisen AUF-nuorisojärjestön kesäleirille ja ampui hengiltä 69 ihmistä. Järkyttävän joukkosurma aikana Breivik oli 32-vuotias ja motiivina tällä teolla oli käytännössä monikulttuurisuuden ja islamin vastustaminen. Nuoruus Breivikillä oli, kuten tällaisissa teoissa on tapana, niin aika rankka. Breivikin isä työskenteli ulkomailla Lontoossa diplomaattina ja hänen äitinsä oli sairaanhoitaja. Jo ennen Breivikin syntymistä hänen äitinsä piti Breivikkiä ilkeänä ja hän olisi halunnut keskeyttää raskauden, mutta raskaus oli jo jatkunut liian pitkälle, niin hän ei sitä saanut tehdä. Äidin psykologisessa arviossa vuodelta 1983 sanotaan, että hänen kokemuksensa mukaan Breivik on pohjimmiltaan ilkeä ja paha ja on päättänyt tuhota hänet. Äiti oli väittänyt 4-vuotiaana Breivikin olevan hyperaktiivinen ja pahoinpitelevä vaikea lapsi. Useamman viikon hoitojakson jälkeen perheestä tehtiin kuitenkin arvio, joka oli tästä hyvin päinvastainen. Breivikin koettiin olevan neuvokas lapsi, joka on joutunut kärsimään äitinsä turhautumisesta. Hänet koettiin myös passiiviseksi ja ahdistuneeksi. Asiantuntijaryhmän tulkinta tilanteesta oli se, että välittömästi pitää Breivik ottaa huostaan vakavan laiminlyönnin kohteeksi joutumisen vuoksi. Oikeudessa asia sitten kuitenkin päätettiin toisia. Breivik pidettiin äitinsä holhottavana. Breivikin isä Jens ei ollut tavannut Breivikkiä moneen vuoteen ennen näitä hirmutekoja ja ei ollut häneen oikeastaan missään yhteydessä. Hän on myös jälkeenpäin kommentoinut, että hän ei varmaan pitäisikään poikaa tavata, jos hän on yhtä hullu kuin psykiatrit väittää. Niihin aikoihin, kun Jens tämän lausunnon antoi, niin arvioitiin vielä sitä, että oliko Breivik mahdollisesti syyntakeeton ja olisiko hän toiminut tällaisen psykoottisen tilan vallassa, eikä suinkaan täydessä ymmärryksessä näiden hirmutekojen aikaa. Breivik oli 2000-luvun alussa poliittisesti aktiivinen ja Norjan edistyspuolueen jäsen. Hän kannatti äärioikeistolaisia arvoja ja oli kristitty. Armeijaa hän ei käynyt, mutta aseet kiinnosti ja hänellä oli muutama ase ihan rekisteröitynäkin. Entistä rikosrekisteriä Breivikillä ei kuitenkaan ollut, eikä myöskään muodollista korkeakoulutusta. Ennen tätä terrori-iskua Breivik latasi nettiin piilonimellä 1500-sivuisen manifestin nimeltä Eurooppalainen itsenäisyyden julistus. Hän oli tämän mukaan suunnitellut tekoa jo vuodesta 2009 asti, ja tämä manifesti koostuu Breivikin päiväkirjoista, pomminteko-ohjeista ja monikulttuurisuuden ja islamin vastaisesta ajatusmaailmasta. Suuri osa tästä manifestista on täysin kopioitua tekstiä, ja siellä on esimerkiksi suoria lainauksia ilman minkäänlaista lähdeviittausta Unabomberin manifestista. Ja Unabomber hän oli tällainen yhdysvaltalainen kirjepommittaja, joka vastusti teknologiaa ja teknologian kehitystä. Eli tässä Breivikin manifestissa, joka oli hyvin pitkä, niin oli myös hyvin paljon suoraa kopioitua tekstiä. Tässä kirjassa on myös mainittu 3 suomalaista poliitikkoa, Jussi Halla-aho, Martti Ahtisaari ja Hannu Takkula. Jussi Halla-aho ihailtiin tässä manifestissa, Hannu Takkulaa myötäiltiin ja Martti Ahtisaarta vastustettiin. Manifestissa myös puhuttiin ihmisistä, ketä hän ihailee, joihin muun muassa lukeutui Winston Churchill. Itse iskut alkoi Oslon keskustasta autopommilla. 2 pommia räjähti hallintorakennuksen edessä ja 8 ihmistä menehtyi. Tämän jälkeen Breivik naamioitu poliisiksi ja meni Utøyan saarelle, joka on Oslon lähellä, ja siellä oli tosiaan parhaillaan menossa tämä Norjan työväenpuolueen kesäleiri. Breivik avasi tuleen teini-ikäisiä leiriläisiä ja muita saarella olevia kohti.
69 ihmistä kuoli ja meni pari tuntia ennen kuin poliisi saapui tänne paikalle. Osa näistä nuorista selvisikin hengissä teeskentelemällä kuollutta ja se on varmaan ollut maailman hirvein tilanne, jossa sekunnit tuntuu minuutelta ja minuutit ikuisuudelta, kun pari tuntiakin saattoi joutua maata maassa ja esittää kuollutta, kun Breivik astelee useamman kerran ohi. Ammuskelun päätteeksi Breivik antautui poliisille. Oikeudenkäynnissä Breivikia edusti asianajaja Geir Lippestad. Mies otti työn vastaan ja useat ihmiset vihasivat häntä suoraan siitä. Itse pidän sitä sellaisena asiana, että jos se sun ammatti on, niin miksi sä sen rikollisen kanssa sitten töitä tekisi? Lopulta jengi kuitenkin leppö, kun ne tajusivat, että kirjaimellisesti Lippestad teki vaan työtään. Oikeudenkäyntiprosessin selkeästi vaikeimpia juttuja oli Breivikin syyntakeettomuuden arviointi. Oliko Breivik täydessä ymmärryksessään tekoa tehdessään? No, oikeussalihan hän asteli natsitervehdykset raikuen, joten periaatteessa hän ei ainakaan näyttänyt katumuksen merkkejä. Asianajaja Lippestad oli sitä mieltä, että hän olisi saanut Breivikin sairaalaan vankilan sijaan, jos he olisi halunnut vedota siihen syyntakeettomuuteen. Mutta Breivikin mielestä se oli suorastaan loukkaus häntä kohtaan, että hän ei olisi ollut täydessä ymmärryksessään, jonka takia puolustus sitten päätyi lähestymään tätä sillä kantilla, että hän oli täysissä järjissään ja teki tämän hirmutyön ilman mitään psykoosia. Tämä Breivikin toive todennäköisesti johtui siitä, että sehän romuttaisi koko tämän hänen manifestinsa idean, jos yhtäkkiä sanottaisi, että hän onkin niin kuin hullu tai syyntakeeton tai mitä tahansa, jolloin tulisi sellainen olo, että hän olisi hänen silmissään tehnyt tämän turhaan, eikä hän olisi saanut tätä poliittista kannanottoa läpi. Nyt kun hän kuitenkin oli niin sanotusti täysissä järjissään, jos näin voi sanoa, niin nyt sitten sillä olisi mukamas enemmän pohjaa sillä hänen teollaan. Tässähän tullaan siihen, että on hyvin vaikea arvioida, että mikä on sitten hulluutta ja mikä ei. Tekohan nyt on ihan älytön ja aivan täysin järjetöntä olisi sanoa, että kaveri olisi ns. Täysissä järjissään tämän tehnyt, mutta sitten taas toisaalta niin sanotusti loogisesti tämä kuvio hänen päässään on rakentunut, joten ei hän ole minkään psykoosin vallassakaan tätä periaatteessa tehnyt. Että vähän vaikea arvioitava. Breivikin asianajaja siis muutti puolustustaan siitä syyntakeettomuudesta siihen, että vankilaan mennään ja Breivik sit sai sieltä Norjassa maksimituomion eli 21 vuotta elinkautista. Breivik itse toivoi, että hänet joko vapautettaisiin tai hän saisi kuolemantuomion, mutta nämä nyt ei ollut kumpikaan vaihtoehtoja, koska kuolemantuomio ei Norjassa ole aktiivinen rangaistusmuoto. 21 vuoden jälkeen tosin tätä rangaistusta voidaan pitkittää, jos tuntuu siltä, että joko tähän henkilöön ei voida luottaa, että hän olisi turvallinen kansalainen, tai sitten ei voida luottaa siihen, että tämä henkilö itse olisi turvassa muilta kansalaisilta. Mä veikkaan, että Breivikin kohdalla vaan, että nämä molemmat pitää paikkaansa ja hänen tuomiotaan pidennetään sen 21 vuoden jälkeen. Tällä hetkellähän Breivik olisi vapautumassa vuonna 2032. Vankilassa Breivik on ruvennut opiskelemaan valtiotieteitä ja on valittanut oloistaan vankilassa hyvin useasti. Hän on vedonnut siihen, että hänen vankilaolonsa ovat niin kurjia, että se on ihmisoikeusrikkomus. Hänellä on käytössään 3 selliä, joista yhdessä hän nukkuu, yhdessä opiskelee ja yhdessä on sitten tällaiset niin kuin kuntoilumahdollisuudet. Muita vankeja Breivik ei saa tavata, mutta saa olla yhteydessä ammattiauttajiin ja vartioihin. Käytössä Breivikillä on telkkari ja pelikonsoli muun muassa. Valitus kuitenkin näistä epäinhimillistä oloista hyväksyttiin osittain ja se on hieman epäselvää julkisesti, että mitä kaikkea hän nyt sitten saa tehdä ja mitä ei, mutta ilmeisesti tämä eristys on ainakin jatkunut melko vahvasti. Jos tosiaan pitäisi villejä veikkauksia heittää, niin uskoisin, että tuomio jatkuu 21 vuoden jälkeenkin. Breivik ei ole osoittanut vankilassa, että olisi mitenkään ajatusmaailmaansa muuttanut. Hän on itse asiassa päinvastoin sanonut, että hän on vielä radikalisoitunut enemmän, koska hän on niin eristyksissä. Ja en itse asiassa myöskään usko, että olisi kauhean turvassa ulkomaailmassakaan. Että kyllä varmaan Norjassa aika moni sitä äijää vihaa. Mä siis veikkaan, että pidemmän päälle todennäköisesti Breivikin olot vankilassa saattaa parantua, mutta ulkomaailmaa tuskin tulee ihan näkemään normaalissa muodossa. Kerro mulle, mitä tykkäsit tästä jaksosta. Kestä pitäisi jatkossa puhua oikein elämän hirviöissä ja ei muuta kuin erittäin hyvää päivänjatkoa. Ja se on morjesta!